Morje, morje, täältä lattiatasolta. Siitä onkin kohta kuukausi, kun mä oon ton viimeksi päässyt sanomaan. Musta vähän tuntuu, että nyt on aika puhua sellaisesta asiasta, josta mä oon tässä viimeiset 6 vuotta vähän vaiennut ja ollut puhumatta. En sit tiedä, onko ollut syynä, että kokenut, että ei ole vielä valmis puhua asiasta vai mikä siinä on ollut, mutta mä en nyt ole kirjoittanut mitään pohjaa tällä videolle, että missä järjestyksessä mä tuun puhua asioista, mulla on tosi paljon sanottavaa, niin tästä voi tulla pitkä video, joten napatkaa popparit ja kertokaa, onko mun parta hyvin meinaa. Tässä voi mennä hetki. Syy siihen, miksi ei ole tullut videoita oikeastaan ollenkaan, semmoinen yhden musiikkivideon lisäksi, mistä siitäkin on jo kohta vuosi, milloinhan se julkaistiin, oliko se touko-kesäkuuta. Jotkut teistä siellä saattaa tietää, että mä oon 9-luokasta lähtien kärsinyt jonkin sortin paniikkihäiriöstä. Mä en sitä silloin käynyt lekurilla niin sanotusti varmistuttamassa, mutta ihan sieltä asti muistan, että on ollut jo oireita ja kohtauksia. Ja sit tossa niinku lukion jälkeen tää mun, kutsuin sitä itse silloin paniikkihäiriöksi. Nyt virallinen nimitys, mikä on annettu, on ahdistuneisuushäiriö. Niin lukion jälkeen siinä 3. luokan lopulla ja just sen jälkeen niin rupes pahenee tosi paljon. Että mun paniikkikohtaukset meni semmosiksi, että mä en enää niinku edes tyyliin muistanut jälkeenpäin, mitä sen aikana oli tapahtunut. Ja se oli tosi pelottavaa. Ja se on vieläkin tosi pelottavaa. Silloin oli sitä aikaa just, kun oli armeija alkamassa. Tai olisi pitänyt mennä armeijaan. No sit just ennen kuin mun piti mennä reilu parisen vuotta sitten inttiin, niin tyttöystäväni ja vanhempieni kannustuksen avulla mä sitten päätin mennä ekaa kertaa psykiatrille kyseisestä aiheesta. Ja siellä sitten todettiin keskivaikea masennus, tai miten tarkasti sen nyt voikaan tuommoisen yhden kerran jälkeen todeta. Ja en nyt muista, oliko paniikkihäiriö vai ahdistuneisuushäiriö jo silloin nimikkeenä. No siitä sitten lähetin nämä paperit eteenpäin Suomen puolustusvoimille. Sain sieltä sitten 2 vuotta lykkäystä ja ilmeisesti sitten sillä odotuksella, että se siitä parantuisi. Ja totta kai itsekin olisi halunnut, että se olisi parantunut niin hyvin kuin se vaan voikaan parantua. No, muutama vuosi kulus siinä ja ei se ei mihinkään parantunut. Se oikeastaan vaan, se väheni kyllä. Mulla oli paljon helpompi olla ja mä en kokenut itteeni niin masentuneeksi kuin mitä mä silloin lukion lopulla oli, lukion jälkeen. Ja mä jo ajattelin, että ehkä tässä nyt ollaan menossa niin oikeasti tosi paljon parempaan suuntaan tämän kanssa. Nyt sitten tuossa alkuvuodesta 2018, tässä nyt hypitään ajas ihan edes takaisin, kun mä en yhtään tiedä, että missä järjestyksessä mä nyt tätä pystyn kertoa parhaiten. Mutta alkuvuodesta 2018 mä pääsin töihin, oikeisiin töihin, yhteen mainostoimistoon. Mä pääsin sinne tekee yhteisömanageri hommia. Ja se oli mulle tosi iso juttu, koska se oli ensimmäinen työpaikka, mihin mä hain niin kuin YouTuben jälkeen. Ja mä ajattelin, että mä pystyn pallotella musiikkia, YouTubea ja tätä duunia samaan aikaan. Ja se oli jotenkin niin unelmien täyttymys, kun mä sinne pääsin. Ja sit siinä meni 2-3 kuukautta, kun mä rupesin silleen funtsiin, että se duunipaikka ei ollut ollenkaan sitä, mitä mä ehkä odotin, että se olisi ollut. Ja mulla oli työajat siinä mielessä mulle tosi nihkeät. Mulla oli joka päivä 11-7 töitä. Et mä en niinku sen ulkopuolelle päässyt oikein tekemään mitään. Siinä 3-4 kuukauden jälkeen, kun mä olin siellä töissä, niin mä huomasin, että mun masennus alkoi palaamaan tosi, tosi vahvana takaisin. Ja nämä kohtaukset muuttuu melkein päivittäisiksi. Ja mun näis paniikki, ahdistus, mä en oo ammattilainen tässä asiassa, mä haluan painottaa sitä, mä en luultavasti tiedä mistä mä puhun vaan täysin omasta kokemuksesta. Niin ne alkoi olla päivittäisiä ja mulla näissä kohtauksissa se on niinku
oikeastaan jompaa kumpaa tai molempia samaan aikaan. Et joko se on semmonen, että mä en edes tiedä, mikä mua ahistaa, vaan että yhtäkkiä vaan tulee niinku sormi napsauttamaan semmonen, että mä en niinku pysty enää hengittämään. Ja sit mä rupean hyperventiloimaan ja itkemään ihan järkyttävää huutoitkua ja eikä edes niinku osaa sanoa, että mistä se johtuu. Se kestää sen yleensä 20 minuutista jopa tuntia. Ja sit se toinen puoli, mitä se voi olla, on se, että mulla tulee niinku vähän noita oireita, mut sit myös mulla tulee semmonen niinku ihan valtava itseviha. Ja semmonen, että mä en käytännössä haluaisi enää edes olla elossa. Mulle ei vaan niinku luojan kiitos tuu sitä mieleen siinä vaiheessa, vaikka mulla tulee tosi paljon itsetuhoisia ajatuksia, mut mä en ikinä tee niille ajatuksille mitään muuta kuin vaan niinku oman pään sisällä mieti. Mä oon tosi hyvä siinä, että mä kiellän itseltäni asioita, varsinkin tässä aihepiirissä. Et mullahan meni silloin aluksi vuosia näiden kohtausten kanssa, ennen kuin mä edes niinku menin ammattilaisella puhumaan asiasta. Ja se oli niinku yhdistelmä sitä, että ei mus nyt oo mikään vikana. Ja sit siitä vielä jatkettuna se, että no mitä jos mä menen sinne ja ne vaan nauraa mulle siitä, että ei sussa oo mikään vikana. Ja sama kävi nyt sitten, kun nää paheni toisen kerran nyt täällä, kun mä olin töissä. Ja sen takia mä olin luultavasti muutaman kuukauden töissä pidempään kuin mitä mun olisi ikinä kannattanut olla. Koska siinä loppuvaiheella mä olin niin loppu. Mä oikeastaan niin kuin heräsin, mä menin töihin. Sitten mä tulin kotiin ja mä itkin koko loppuillan, kunnes mä nukahdin taas. Ja se on tosi raskasta pidemmän päälle ja lyhyemmänkin päälle. En mä olisi mitenkään tästä mistään selvinnyt ilman mun perheen ja mun tyttöystävän tukea. Onneksi mun tyttöystävä sitten sai mulle puhuttua taas järkeä päähän sen verran, että voisi ehkä olla taas aika käydä siellä. Kun mulla tosiaan on siitä edellisestä kerrasta pari vuotta, niin mulla oli taas resetannut se kaikki, että mä en yhtään tiedä millaista se on tai mä en muista millaista se on. Ja mua taas pelotti. Mua taas pelotti mennä sinne hyppytuntemattomaan niin sanotusti. Mä sitten menin tuossa kesä-heinäkuussa, mä en oo ihan varma. Menin ekaa kertaa pitkästä aikaa tonne psykiatrille. Ja se oli tosi silmiin avaavaa, se mitä me juteltiin siellä. Se oli vasta mulle se wake up call, että ei tässä oo enää mitään järkeä, että en mä pysty jatkaa tälleen. No, sitten mä otin niin sanotusti lopputilin. En jatkanut työsopimusta sitten enää elokuun jälkeen, vaan mä lopetin elokuun lopulla noi hommat. Ja sen jälkeen mä taas on ollut vähän niin sanotusti tyhjän päällä, koska mulla tuli siellä töissä tosi paljon semmoinen olo, että haluaisin jatkaa tätä kaikkea. Mä haluan jatkaa YouTubea. Viimeiset, mitä mä nyt on tehnyt tosi epäaktiivisesti videoita, viimeiset monta vuotta mulla on ollut semmoinen olo, että vitsi mä haluan tehdä näitä taas. Mut mulla on muodostunut joku ihan hirveä niin kuin epäitsevarmuus näissä YouTube-videoissa. Et mua vaan pelottaa, että jokainen video, mitä mä lataan, että ihmiset ei tykkääkään siitä. Ja siitä on sit muodostunut semmonen, että nyt kun mulla on ollut niin pitkä aika lataamat yhtäkään video, niin mä en oo uskaltanut ladata enää videoita, koska mulla on vaan tullut semmonen tunne, että eihän mä nyt millään tylsällä videolla voi ns. Comebackata YouTubea. Niin nyt ihan viime aikoina päätin sen, että fuck that. Olkoon tämä mun icebreaker-video takas tänne YouTuben pariin, että tätä voi nyt pitää pienenä comebackinä. Odotan innolla mitä teillä on sanottavaa tähän asiaan, että onko siellä ihmiset odotellut minua takaisin vai mitä. Ja muutenkin tää oli tosi, tai jotenkin ei niin minunlainen video. Tää on niin ei tepatus pelaa YouTube-kanavalle video, mutta tää on semmonen asia, mikä on ollut mun mielen päällä ihan sairaan kauan. Puhutaan siis yläasteen 9-luokasta, josta mullakin herran lettis. Mä en tiedä, miksi mä katson kelloa, ei siinä näy vuosilukua kuitenkaan, mutta 2013 mä sieltä pääsin, niin 6 vuottako siitä nyt kohtaan. Niin on mä sitä aika kauan pantanut tässä ja ollut puhumatta, kun mun kanavalle ei oikein ole tullut tämmösiä niin kuin jutteluvideoita. Jos on, niin tosi pinnallisia. Mistä päästäänkin aasinsiltana
ihan rehellinen mielipide kaikilta sinne kommentteihin, että kiinnostaisiko teitä niinku myös tämmönen sisältö. Mä en tarkoita, että musta tulee pelkästään mikään henkeviä hölisevää blogaaja, vaan että onks tää ihan ok? Tai niinku, että en tiedä miksi mä edes kysyn tätä, kyllähän tää on ok. Se, että tarkoitus olisi tehdä monipuolista sisältöä, ja jos sinne nyt tämmösiä tulee väliin, niin ei se nyt varmaan ketään haittaa. Pikainen riikäppi. En oo kuollut. Se on, mitä tosi monet on sanonut. Joku sanoi, että mulla on vaimo ja lapsia nykyään, miksi mä en tee enää videoita, mutta ei vielä ainakaan. Toivottavasti joskus. Ihan hirveä kaipuu ollut palaamaan YouTubeen. Ja on tosi iloinen, että mä nyt vihdoin otin härkää sarvista ja päätin tehdä sen. En mä tässä ole niinku laiskotellut menemään vaan vuosia tai ollut silleen, että mä oon unohtanut YouTuben tai mua ei kiinnostaisi enää. Kyse ei ole ollut mistään siitä. Tässä on ollut vaan tosi paljon kaikki isoja juttuja taustalla. Mulla on pää tosi tyhjä. Mulla on ollut viime aikoina tosi vaikeita nukkuminen. Mä oon, sanotaan nyt kuukauden sisään, niin noin 90% öistä ollut nukkumatta kokonaan. Koska mä en oo vaan pystynyt nukkuu. Se on niinku 50-50 sitä, että mä en nukahda, mä en saa unta. Tai sit mulla on vaan joku henkinen blokki, että mä en vaan pysty mennä sänkyyn. Mä en halua mennä nukkumaan. Ja sit mä oon sit nukkunut semmosia pätkäunia muutamia tunteja päivisin. Ja toissa yönäkin mä valvoin koko yön. Mä en tykkää sanoa, että mä valvoin koko yön, koska se kuulostaa siltä, että mä teen sen tahallaan. Mut viime yönä mä sain niin hyvät yöunet. Siis mä nukahdin 7 päivällä tai illalla. Ja heräsin tänään 5 aamulla. Olin mä vähän hukassa, että mitä helvettiä täällä pitää tehdä tommosen kelloaikaan, mutta tässä sitä ollaan elossa ainakin vielä, niin toivottavasti pääsis näillä unirytmeilläkin vielä kondikseen, niin asiat olisi paremmin. Ai niin, jäi tää armeijan juttu. 2 lykkäys, sain nyt sen paperit. Sitä tosi moni kysyy, onko armeijassa käynyt, niin en oo käynyt, enkä tuu menemään. Mulla on vapautus rauhan ajaksi. Tiedä sitten, mitä teen sodan aikana, mutta rauhan ajaksi on vapautus. Ei kai siinä. Jos selvisit näinkin pitkälle videossa, niin kiitos 1000. Tosi kiva, kun katsoit. Ja en mä tiedä. Ihan mahtavaa olla taas täällä. Me nähdään varmaan sit. Wow, vitsi, tää on kiva sanoa. Nähdään ensi videossa. Mori.